niin, oikein mukavasti tervetuloa tänne Elämys-podcastin ensimmäiseen jaksoon. Mun nimi on Miika Latvaama. Täällä Elämyksellä on vetänyt nyt useamman vuoden tätä meidän sporttitiimiä. Ja vieraana meillä on tänään Suomen ehkä kovin Formula 1-asiantuntija. Kisoja lähenee jo, onko se 60, mikä siellä on kohta menossa rikki. Ja Toni myös ajattaa jengiä täällä Suomessa ympäri maailmaa formula-autoilla, noin formula-radoilla, niin Toni, tervetuloa ja kerrotko vähän itsestäsi ja mitä sä teet meille Elämykselle? Hei, kiitoksia ja kiitos hienosta tittelistä tuossa, että en mä usko, että mä nyt niin kova on, mutta entuasistina kylläkin, niin sanotaan näin, niin voisin titulerata itteeni ja iso kiinnostus. Joo, eli Elämykselle mä oon matkanjohtajana toiminut tässä niin kauan kuin Formula 1-tuote on meillä ollut ja niin kuin Miika tuossa mainitsi, niin mun kokemus on noin 57 kisaa ja sehän on niin kuin aivan mieletön tapahtunuma, mihin on niin kuin tavallaan itsekin pääsee seuraamaan ja katselemaan, niin jaan sitä entuasismia oikeasti siellä, että se on semmoinen niin kuin, se on vaan niin mageeta että siitä on tullut semmoinen työ sitten loppupäässä ja jos sen työn pystyy yhdistämään siihen kiinnostukseen, niin onhan se niin kuin, tämä on hauskaa todellakin. Sä olit just viikonloppu Imolassa, saavuit sieltä, olit meidän ryhmän kanssa ja saavuit eilen. Miten meni Imolassa? No ainakin flunssa tuli, jos ei muuta ja en mä nyt kerennyt tuossa kuin 5-6 tuntia nukkuakaan ja haettiin meidän Ruotsin päällikkö tuolta lentokentältä ja muuta. Että mä olisin voinut periaatteessa jäädä lentokentälle ja ottaa klaasin mukaan sieltä. Mutta joo, ei siis, tosi hyvin meni. Kellit oli kunnossa, ei ollut mitään, kun lähdettiin maanantaina pois sieltä, niin sitten alkoi vettä tulemaan. Ja Imola itsessään, jos puhutaan muusta vielä kuin formuloista siinä, niin siinähän on San Marino vieressä. Ja se on aivan mielettömän hieno paikka. Meillä oli muutamia asiakkaita mukana sielläkin, että joku meni sitten omalla järjestämällä hommalla, mutta tosiaan niin semmoinen mukava rantapaikka. Asuttiin Riminissä ja sehän on rannalla ja tietenkin hotellissa suomalainen sauna. Meillä on yleensä hyvät hotellit, mutta aina me ollaan keksitty semmoinen, että mikä sun vastuualana on ollutkin vähän, että sieltä tulee joku uimallas ja joku tällainen saunatyyli, mutta nämä on ihan hyviä paikkoja. Itävallassa muuten kanssa meillä oli saunat ja niin eteenpäin. Mitä tulee tuohon kisaviikonloppuun, niin ihan hauskahan se oli. Ei mitään kelit suosi, mutta ei liian kuuma. Näkyykö siellä Sennan muisto? Niin joo, totta kai. Sennan muisto monumentilla, niin mä ajattelin tuossa, kun kävin muutamien asiakkaiden kanssa siellä, että nyt tää on semmoinen ryysispaikka, että täällä on varmaan paljon porukkaa, mutta todella kohteliaasti ihmiset antoi tilaa muille ja sai ottaa siitä kuvat, hiljentyä hetken, että se oli kyllä semmoinen. Eikö siitä 20 vuotta ole, kun hän kyseisellä radalla menehtyi? Joo, näin on. Ja Sebastian Vettelhän siellä ajoi hänen vanhalla McLarenilla MP4/8, eli oliko se 94 vuoden, ja heilutti vielä sitten Brasilian lippua sieltä, ja Itävallan lippu. Ratzenbergerhän myös menehtyi silloin, mutta lauantaina samana viikonloppuna, Imolon musta viikonloppu, niin se tuli roska silmään, sanotaan näin. Kyllä, tämä Imolahan on muutenkin. Viime vuonna olit kanssa matkalla Imolan formuloihin ja silloin kisan kohtalo oli vähän erilainen. No joo, se oli jännä, että oliko meillä 24 matkustajaa, jotka halusi välttämättä kuitenkin päästä tuonne Riminille ja nauttia, koska heillä oli sitten halu päästä reissuun ja kaikki järjestelyt ja muut ne oli tehty valmiiksi, niin miksi ei? Lähdettiin reissuun ja niin mulle tuli pikkasen paineet, että pakko mun jotain tässä on keksiä tästä hommasta. Vielä nopeasti ennen kuin menet tähän reissun niin sanottuun kirsikkaan, niin tosissaan siellä satoi pikkasen vettä, oli satanut jo useamman viikon ja koko Imolan alue ja oikeastaan siellä Italia pääasiassa tulvi, jonka takia kisasit lopulta peruttiin. Se peruttiin, olisiko ollut keskiviikko ja kun torstaina oli jengillä lähtö, niin siinä sitten onneksi olivat matkapakettilaisia, että tässä vaiheessa annettiin asiakkaalle vaihtoehtona perua matka, saat rahat takaisin kokonaisuudessaan, siirtää matka toiseen F1-kisaan, mitä moni teki, sieltä sitten vaihdettiin Imolan kisa Budapestiin tai Monzaan, tai sitten tarjottiin mahdollisuus lähteä reissuun, tietenkin sillä ehdolla, että rahat formulalipuista palautetaan täysmääräisesti asiakkaille. Juuri näin. Ja mä sain tietoa tuosta kanssa, että tiistaina lähetti kaveri, mikä on
Alppinella mekaanikkona, niin lähetti sieltä kuvaa siitä, että ei täällä pojat ajeta mitään, se on ihan varmaa, että se tullaan perumaan. Ja siinä mä otin heti teihinkin yhteyttä, mutta me saatiin silloin sen keskiviikkona vasta sen tiedon vahvistettua. Ja niin eteenpäin. Niin tosin jatketaan siihen, mihin me jäi, että paineet oli kovat keksiä jotain. Ja mä googlasin sitten, ja mä oon joskus työskennellyt kuorma-auton EM:ssä Mika Mäkisen tiimissä, ja me oltiin Jochen Hahnin satelliittitiimi, eli 6-kertaisen Euroopan mestarin siipien alla. Ja he oli ajamassa siellä kuorma-auton EM:ää, ja otin yhteyttä ja sain meidän asiakkaalle, oliko meitä 14 siitä 24, jotka lähti radalle, ja sieltä Lukas antoi meille liput ja siellä ruuat ja kaikki ja hospitalia ja kaikki, niin oliko Raumalta yksi rouva silloin, oli vissiin palautetta meille vähän laittanut siitä, että oli vissiin paras Formula 1-kisa ikinä, vaikka ei formuloita ollut nähnytkään, mutta siellä oli moottoriparinaa vähän erilaista muuten, 5 tonnin rekkoja, 18 kappaletta ja niin siellä pääsee suoraan varikollekin, mutta tämä varmaan kannattaisi joskus meidänkin ottaa myyntiin. Katsotaan. Se oli ainakin semmoinen kokemus, mitä ihan jokainen saa, että lähdet katsoa formuloita ja pääset katsoa rekkoja. Mutta voin kuvitella, että hyvin pelastettu reissu. Jengi nautti ja kaikki saivat kumminkin sen autourheilukokemuksen, mitä lähti sinne hakemaan. Mutta nyt meillä on kausi käynnistynyt, Euroopan kisat alkanut nyt. Mitä kisaa itse odotat aina eniten kaudelta? Nämä on niin hyviä kaikki oikeasti, että sillä on niin monta aspektia, jos katsotaan meidän työn puolesta tai mun työn puolesta tai muuta, mutta niin nämä on kaikki hyviä. Siis ei ole niin kuin semmoista, sanotaan must go-kisoja löytyy niinku semmoisia, niin kuin puhutaan Monzasta ja tällainen, sehän on todella hieno rata. Italia aina, tämä Imola myös. En mä niinku voi sanoa, että mä laittaisin sormen yhden matkan päälle, paitsi Azerbaidžanin Baku, se on ollut semmoinen niinku makea, sanotaan oikeasti makea. Ja se on ollut meille hyvin kevyt ja helppo, koska logistiikkaa me ei paljon siellä tarvitakaan, että me ollaan asuttu melkein niinku radan varrella hotelleissa, kun se on katukisa. Kyllä, ja parhaimmillaan tainnut ikkunastakin nähdä jostain huoneesta radalle jonakin vuonna. No niin, se yksi asiakas tuossa mulle soitteli, kun oli maalialueella ja tuli informaatio, että heti tänne ja mä ajattelin, että nyt on sattunut jotain ja koputin oveen ja kattelin ja hän aukasi ikkunan ja sanoi, että katsotaan täältä nämä harjoitukset, että tästä tuo nyt rata on tuossa 2 metrin päässä, niin se oli aika makea kyllä, että eihän me tiedetty, että osa hotellihuoneesta tulee olemaan sitten ikkunan alla ja se hintataso siellä silloin oli aika halpaakin vielä. Kyllä. Mitäs nyt muuten, meillä aika paljon asiakkaita käy näissä kisoissa ja välillä ollaan menty 5 bussilla radalle ja joissain kisoissa sitten 2 ja joissain 1, mutta nämä tietyt Budapest ja Monza, jotka on välillä todellakin isoja, niin minkä takia, mitä nämä meidän asiakkaat saa siitä, että ne tulee meidän matkapaketilla, eikä että ne lähtee itse sinne sohimaan? Silloinhan se on aika niin kuin helppoa. Jokainen osaa niin kuin varata. Eihän se nyt siitä, jos sä itse teet omatoimimatkan, mutta sitten se pettymys yleensä tulee niin kuin niille, puhutaan näin päin mieluummin. Se pettymys niille ihmisille sitten, kun ne tulee ja huomaa, että ahaa, tämähän menee ihan saman hintaan, kun ei ole muistettu sitä, että sinne mennään taksilla tai jollakin julkisilla ja siellä jonotetaan. Meillä on niin kuin periaatteessa siitä lähtien kaikki kuljetukset, kun lähdetään lentokentältä, hotellit ja kaikki, ja sitten ratakuljetukset lauantai, sunnuntai, jos on sprinttiviikonloppu niin kuin Itävalta, meillä on perjantai, lauantai, sunnuntai kuljetukset. Ja sitten tosiaan niin kisaliput eri kategorioineen, niin alueliput sisältyy aina meille. Meillähän tulee kaikki liput tai niin kuin, täydellinen paketti aina, että ei myydä vain sitä osaa siitä, vaan kaikki mitä kuuluu. Ja sitten eri kategoriaan voi korottaa lippuja jopa tuonne paddockille saakka, mikä nyt tietenkin maksaa 7 000 €, mutta jos tuntuu siltä, niin sekin onnistuu meiltä. Joo, kyllähän se välillä, kun katsoo esim. Budapestin kisan jälkeen, katsoo taksijonon pituutta, niin en tiedä kuinka monta tuntia siellä pahimmillaan menee, mutta kyllä se näyttää siltä, että siinä saa pitkälle iltaa odottaa, että sieltä sen taksin saa. Ja se mitä itse tällaisena matkailualan ammattilaisena toitotan, että se on turvallinen ja helppo. Ja siinä on ne peruutusturvat, että jos käy niin kuin Imolassa, että tulee tulva ja kisa perutaan, mille kukaan ei voi mitään, niin oot ostanut meidän kautta, niin voit perua ja saat rahat täysimääräisesti takaisin. Että siinä on se matkapakettilaki, joka sitä kumminkin sitä loppuasiakasta suojelee, mikä on sitten eri, jos olet varannut omia teitä, niin silloin ei välttämättä rahoja saa. Niin, ja kyllä sellainenkin on monesti, kun tuossa tuo liikenne on hektistä ja tälleen, niin ne bussiyhtiöt, mitä me ollaan käytetty, tosi ammattilaisia kaikkia muuten, mutta jos sattuisi, olet julkisessa, niin se on vähän eri juttu sieltä
Joo, kyllä siellä Barcelonankin juna-asemalle on. Siellä on jonoa junaan pääsemiseen, että pääset takaisin kaupunkiin. Ja juuri näin. Näin se oikeastaan kisa kuin kisa. Mikä sitten tälleen otetaan loppuun vielä. Mikä on paras muisto Formula 1-kisoista, missä olet käynyt? Niin muistatko me yhdessä, kun tehtiin Kimi Räikkösen uran päätöskisa Abu Dhabi, pahin korona-aika? Niin oli, joo. Varmaan se on yksi tietenkin tämmöinen, että ei sitä niin kuin... Pahin korona-aika, otettiin testejä ja täytettiin lippulappuja ja kaikki myytiin se ehkä pari kuukautta ennen, koska silloin alkoi niin kuin maailma taas vähän aukeamaan, mutta säännöthän oli todella tiukat siellä. Tehtiin testejä, tehtiin hotelleilla testejä ennen kisoja, ja sitten kun päästiin paikan päälle, niin ei edes katsonut niitä lippulappuja, mitä siellä näyteltiin. Applikaatioita, muistan, kun joku applikaatio piti olla, mihin rekisteröityy, ja eihän se toiminut kellään, mutta piti olla paljon. Piti olla applikaatiot hankittuna ja näin, mutta tämä oli kyllä hyvin mielenkiintoinen reissu, että paljon jouduttiin tekemään töitä ja että saatiin jengi sinne, mutta jengi pääsi sinne. Kimi Räikkösen viimeinen kisa ja viimeisellä kierroksella, vai oliko siinä ehkä 1,5-2 kierrosta, ehkä yksi kumminkin viimeisen 10 vuoden aikana niin kovin kauden huipennus, kovin kausi Hamiltonin ja Verstappenin välillä. Päättyi siihen, että Verstappen voitti ensimmäisen maailmanmestaruuden. Kyllä, ensimmäisen maailmanmestaruuden. Joku voisi sanoa, että vähän kyseenalaisista tilanteessa, mutta kisa ajettiin loppuun ja viimeiset kierrokset ajettiin kisaa ja päätös oli kova. Kyllä. Tämä oli ainakin mun paras muisto omilta F1-reissuilta. Joo, no se oli ihan hyvä. Varmaan mulla on ollut sellaisia hassuja sattumia, jotka jää mieleen asiakkaiden kanssa ja milloin naurettu ja käkätetty jotain, mutta niin varmaan tuommoiset kohtaamiset itse, nyt Abu Dhabissa tapasin Mika Häkkisen ensimmäistä kertaa 98 viimeksi, että oli aika jo, ei me tunneta, mutta oli hauska kuitenkin, että muutaman sanan pystyi heittämään, että siitä oli kuitenkin ensimmäinen kisa, missä mä koskaan olin ollut, niin näin Mika ja sain nimmari sieltä, että silloin ei ole otettu selfieitä kyllä vieläkään, mutta tosiaan nyt tuossa tavattiin ja tämmöisiä pieniä, niitä on niin paljon niitä muistoja sinänsä, mutta tommosia, sä oot monta reissua kanssa, me ollaan menty Aisa-parina, niin kyllähän tuolla on nähnyt kaikkea ja siellä sattuu ja rapatessa roiskuu ja on passeja joskus hukassa ja kaikkea, mutta se niin kuin tässä aikaisemmin juteltiin meidän Ruotsin vetäjän kanssa, niin se on niin kuin muuttunut todella paljon näiden vuosien aikana, että sitä alkoholia ei käytetä niin hullun lailla mitä aikaisemmin ja nyt myös tuossa sellainen niin kuin kiva lisä on tuossa, että nyt tämä Netflix-kansa alkaa tulla. Eli Liberty Mediahan teki todella hienot nämä mainoskampanjat sarjasta, sanotaan näin, että kun se on niinku reaalityö ja näin eteenpäin, niin sehän myy. Että nyt niinku tuommoiset 20-25-vuotiaat on löytynyt Formula 1, mikä on todella mukava. Perheitä on alkanut tulla paljon. Siellä on lapset mukana monella. Ehkä ihan ne perheen pienemmät vielä. Ne on välillä pitkiä päiviä ja voi olla kuumeradalla, mutta sitten siellä alkaa olla sitä 10-12-vuotiaista lasta mukana, jotka kanssa haluaa lähteä katsoa kisoja ja Netflix teki meille ison työ, paljon markkinointia tuo ja nosti ihan uudelle tasolle taas tämän Formula 1 kiinnostuksen maailmassakin. Se on ihan noin ja siinä se on tärkeää, että sinne saadaan sitä uutta seuraavaa. Sillähän me eletään myös, että jos ei meillä ole asiakkaita, niin kyllä se loppuu aika lyhkäiseen tämä, mutta kuitenkin ylipäätään elämyksien urheilumatkoista, niin sen verran halusin vielä sanoa, että kun meillä on omat spesialistit omilla alueillaan, ja yleensä minä ja Pepe vedetään nämä, sä oot mukana sitten kun tarvii, tai sitten Noora tai joku muu, mutta niin kuin sanotaan Pepen se lätkätietämys, ja tämä nyt on tällä hetkellä tuolla MM-kisoissa Prahassa, kyllä. Sisu-klubilla, ja näin eteenpäin, ja mulla on sitten taas tämä formula, niin se on niin kuin mukava, että täällä on aina poimittu niin kuin ne, ketkä sitten tietää asioista, kyllä. Ja niihin paikkoihin, missä sitä osaamista voi käyttää hyväksi. Kyllä. Eiköhän me olla valmiita meidän ensimmäisen elämyspodcast-jakson kanssa. Kiitoksia kaikille kuuntelijoille. Kiitoksia Toni, kun pääsit tulemaan tänne meidän studiolle. Ja eiköhän me jatketa jaksojen nauhoittamista tulevaisuudessakin. Näin me tehdään. Kiitos paljon. Kiitoksia.